Se olisi kauden ensimmäiset kisat. Vietämme siis vappua täällä Tornikeskuksessa ja MTB-rallin warm-up-kisoissa. Tää on DH-tyylinen kisa, mutta ei vielä osa tuota Crank Up-kappia, jota kesän mittaan ajetaan ympäri Suomea. Täällä on tämmönen klassinen vappusää. Tosehti ole jo plus 20 ja pääsi ajaa suunnilleen T-paidassa välillä. Ja nyt on satanut kaatamalla viime yön. Täällä on hirveet lammikoita ja mutaa. Plus 5 astetta. Tuuli varmaan nousee vielä tossa. Ja sieltä tulee joko lisätuulta tai vesisadetta vielä päivän mittaan. Se on mun veikkaus. Mutta eipä siinä. Rata on kiitettävän luussi. Vaihdoin jopa eturenkaan tommoseksi shorty-renkaaksi, jonka pitäisi olla luussiin tarkoitettu. Tietty, tää jää niinku 97% ja kuskin taidoista kiinni ja 3% enää sitten siitä eturengasvalinnasta, mutta täytyy kaikki keinot yrittää käyttää, ettei voisi ainakaan syyttää välineitä sitten. Juuri näin. Voi vaan syyttää itseään sen jälkeen. Alright, mennään me ottaa lämpiä. Niinpä, kyllä. Täällä on Venla. Mä tiedän, että tää on sun Tuesin eka kisa, mutta onko tää sun eka kisa? Tää on mun toinen MTB-rally ja sit mä oon yhden Funduron ajanut. Mutta tää on mun ja Tuesin ensimmäinen kyllä. Mitkäs fiilikset päivää? Erittäin hyvät. Jotenkin siis niinku aivan maagisen hyvät. Kiva. Mä oisin just valittanut kylmästä ja sateesta ja muuta, mut ei sitten. Ei kato pukeutumiskysymys. Se on ihan totta. Päivän kisat ovat MTB-rallyn Crank Up-formaatissa. Ensin vapaat harjoitukset, sitten aika-ajot, jossa jokaisen täytyy ajaa 2 laskua. Sen jälkeen 2 kisalaskua, joille lähdetään aika-ajojen käännetyssä paremmuusjärjestyksessä. 2 kisalaskusta parempi aika jää voimaan. Rata oli hyvin valittu, rauhallisesti ajamalla sen pääsi turvallisesti läpi, mutta kovempaa ajettaessa kivikot, muta ja runsas siirtohiekka toivat riittävästi haasteita erottelemaan parhaatkin kuskit toisistaan. MTB-rallyihin kuuluu, että kisaradat kerrotaan hyvissä ajoin. Viikkoa aikaisemmin radan alku oli vielä kuiva heinikko ja ensimmäinen tutustuminen sujui näin hienosti. Koko viime yön oli satanut kaatamalla ja kuivan heinikon tilalla oli nyt erittäin liukas mutakenttä. Ensimmäinen rullaus radan läpi oli parempi ottaa maltilla. Mutakentän jälkeinen osa radasta oli pehmeää hiekkaa ja se tuntui muuttavan muotoaan koko päivän ajan kisan edetessä. Päivän aikana saimme vielä lisää vesisadetta, tuulta ja muutaman lyhyen pilkahduksen auringosta. Vappusäästä huolimatta paikalle oli saapunut yli 50 kilpailijaa ja aloittelijoiden ja harrastajien lisäksi mukana olivat käytännössä kaikki Suomen nopeammat kuskit, kuten Onni Rainio, Tarmo Ryynänen ja Ville Huikuri. Tää on vappukelit vaan paranee. Nyt on sopivasti pientä poikittaistuulta ja keli on kuin morsia. Vettä sataa plus 5 astetta. Ai että.
kuvaajatkin on tyytyväisiä, kun ne konttaa tuolla mudassa ja saa vettä ja hiekkaa päälle. Joo, ne saa niin varmaan hirveät korvauksia tästä, että kyllä se kannattaa. Eikä siinä, meidän pitäisi lähteä hakemaan kuule aika-ajotippiä. No niin, mennään. Ensin otetaan tosiaan mastersit ja sen jälkeen päästään yleiset luokat. Kiitos. Sitten ajanottochippi ranteeseen ja 2 ajanottolaskua suorittamaan. Sitten kun tuo selviää, se jotenkin jarruttomat ja pystyt. Sit sä heräsit. Kaatuu tossa laiturilla jo. Hanaa. Rata vapaa. Noniin. MTB-rallyn formaatti, joissa kisalasku tai aika-ajo suoritetaan enemmän kuin kerran, on mukavan armollinen, koska homma ei ole heti ohi ensimmäisen hölmön virheen jälkeen. Esimerkiksi sellaisen, jonka tein tässä toisessa ajanottolaskussa. Tästä leveäksi vedetystä käännöksestä selvittiin onneksi vain verisellä säärellä, joka ei haitannut kisalaskuja. Älä jää miettiä koko ajoa. No niin. Täältä löytyy Venla. Venlan kisailut. No on ollut semmoista aika varman päälle vetämistä noin ekat tosta. Et toki kisalaskut on vasta jäljellä ja siihen jätetään kaikki paukut, niin Noniin. katsotaan. Kova. Me suorittaa, niin me katsotaan sun lasku. Joo, kyllä. No niin. Jes, pidä hauskaa. Hyvä Venla. Joo. Jes, hyvä Venla! No niin, se olisi aikaa jo ajettu ja vähän lounasta nautittu ja sit pitäisi kerätä itsensä kisalaskuun. Yllättävän raskasta henkisesti tää, että joutuu tavallaan nostaa itsensä kisafiiliksiin 3 kertaan päivän aikana. Ensin harjoituksiin ja sitten aika-ajoihin ja sitten itse kisalaskuun. Aina välissä pitää vähän taukoa ja ehtii tulla kylmä ja mietteet muualle kisoista. Ei auta, mennään ottaa lämpöä. Edellisenä päivänä mietin, että onkohan tässä järkeä, kun askartelin litkujen ja inserttien kerran Maxxiksen shorty mutakelin rengasta pyörääni. Silloin oli vielä toiveikas, että kisojen aikana paistaisi aurinko. Mudalle ja pehmeälle hiekalle tarkoitettu rengas tuli kuitenkin erittäin tarpeeseen ja toimi hienosti. Mennäänpä katsomaan ne kisalaskut. Eikö saatti? Aha. No niin, muistat käydä vaan.
Tässä kohtaa GoProni päätti, että Suomen vappu on liian kylmä. Onneksi Jaakkosaarella oli toisen GoPron kanssa juuri sopivassa paikassa. Sitten oli jäljellä enää viimeinen kisalasku, johon piti yrittää puristaa kaikki jäljellä oleva energia ja osaaminen. Hyvä Janne! Hyvä, täysin vaan! Päivän urakka hoidettu. Mitä? Päivän urakka hoidettu. Alkaa olla pitkä kisapäivä paketissa. 2 ehjää kisalaskua ja aikakin parani vielä yli sekunnilla aika-ajoista, joten I'll take that, vaikkei se edes Mastersin podiumille riittänyt. Toisaalta onneksi mun duuni on lähinnä viihdyttää teitä eikä olla kauhean nopea. Jos katsoit tänne asti, pistäkää videolle peukkuu, laittakaa kanava seurantaa ja nähdään taas ensi kerralla.